Eli täällä Amuissa haastattelussa vapaasukeltaja Johanna Nordblad elokuvan neljä elementtiä pressinäytöksessä. Ja kuinka paljon on tullut sukelleltua näin lopputalvesta? Tosi paljon. Lopputalvesta on paras aika sukeltaa, kun ei ole pakkasta ulkona. Ja vedet on edelleen kirkkaat ja jääkin vähän sulaa ja niin hirveä sahaaminen avannut. Okei. No, sulla on nimissäsi maailmanennätys jään alla sukeltamisesta. Kuulostaa melko pelottavalta. Niin mikä tämä ennätys tarkalleen ottaen on ja mitä siihen niin kuin vaaditaan? Tämä mun ennätys tässä jääsukelluksessa oli avannosta avantoa 50 metriä pelkällä uimapuvulla. Eli siihen tietysti vaaditaan se 50 metrin sukellustaito ja henkinen valmistautuminen siihen, että ollaan jään alla, sieltä ei niin vaan päästä pois. Ja sitten tietysti tämä kylmään sieto. Ja se, mitä ihmiset ei ota huomioon, tai siis tässä ennätyksessä ei saa käyttää painoja, mikä tarkoittaa vielä, että mun pitää sukeltaa vähän niin kuin puoliksi tyhjillä keuhkoilla, niin se matkakin muuttuu pitkäksi, vaikka se muuten ei ole niin mulle silleen pitkä matka. Kuinka paljon siinä on niin kuin ylöstulopaikkoja tai mitä siinä jää matkalle sitten, että onko se riski? Ei, riskit on otettu huomioon, mulla on turvasukeltajat ja sitten mulla on turva-avannot. Turva-avannot, mistä tietysti sitten turvasukeltajatkin tulee ja menee, kun se mun etenee se mun sukellus. Mulla oli avannot 25 metrissä, 40 metrissä ja 50 metrissä. Okei. No sitten sä edustat tässä neljä elementtiä elokuvassa vettä, niin miten sä päädyit mukaan elokuvaan? No Marko soitti ja kysyi, ja mä sanoin heti, että no joo, totta kai. Että jos mä pääsen sukeltaan, niin mä oon tosi tyytyväinen. Tuommoinen kuvaaminen on tosi kiva. Mä oon vähän semmoinen kuvallinen ihminen itsekin, niin mä tykkään kuvaustilanteesta, jos ollaan vedessä. Sitten se on vähän vaikeampaa, jos ollaan pinnalla. Okei, tykkää tästäkin kuvaustilanteesta. Ei, kun nyt kun me ollaan pinnalla, niin en niin hirveästi. Okei. No sitten miten sä luonnehtisit roolias tässä elokuvassa henkilölle, joka ei toistaiseksi tiedä tästä mitään? Mitä sä teet tässä? Aika vaikea kysymys. Miten mä luonnehtisin mun roolia? No, siellä mä sukeltelen. Mä yritän niinku näyttää siltä, että se on tosiaan mun mielestä siinä elokuvassa on onnistunut se, että mä kun sukellaan paljon, mä näen paljon niin kuin sen kauneuden ja sen, niin mun mielestä tässä elokuvassa ollaan oikeasti saatu sitä tunnelmaa niin kuin vangittua filmille, mimmosta siellä on. Et jos itse ei ole mennyt katsomaan, niin kannattaa katsoa tämä elokuva, koska siitä saa oikeasti käsitystä, että kuinka kaunista siellä on ja kuinka kaunista meillä on Suomessa oikeasti. Joo, no sitten millaista oli olla mukana tässä elokuvassa? Että oliko se niin kuin samanlaista tai erilaista kuin mitä sä olit olettanut? No mä en ehkä olettanut mitään, mutta niin kuin mä sanoin, niin ne vedenalaiset kuvaustilanteet oli tosi mielenkiintoisia ja välillä niin kuin, ei ollut helppoja, niin kuin, olosuhteet ei ole helppoja ja sitten kun pitää olla kauan ja näin niin. Haastavaa, niin. Mutta palkitsevaa. Haastavaa, mutta palkitsevaa. Tosi kivaa. Mä nautin tosi paljon. Joo. No mennään sitten myös hieman muihin aiheisiin. Miten sä kiinnostuit alun perin sukeltamisesta? No mä nyt oon sukeltanut varmaan ihan pienestä lapsesta asti, niin kuin lapset viihtyy vedessä. Mä olin ihan semmoinen normaali lapsi. Sitten mä joskus 90-luvun puolivälin jälkeen aloitin laitesukelluksen. Ja sitten siitä jotenkin humpsahdin. Sitten vapaasukelluksen puolelle kerran kokeilin vapaasukellusta ja laitesukellus jäi siihen, kun mä huomasin, että ei niitä laitteita oikeasti tarvitse, että ihmisethän osaa sukeltaa. Kuinka helppo siellä on sitten nähdä siellä veden alla? Riippuu ihan vedestä. Et jos sukeltaa Päijänteellä 20 metriä, ei näe mitään, on pilkkopimeetä, ei tiedä, onko silmät auki vai kiinni. Ja sitten jos on jossain kirkkaassa vedessä, niin sit voi nähdä 50 metriä. Okei, no sitten onko kyseessä kuinka niinku kilpailullinen laji, kun sulla on tämä ennätyskin kerta, ja mitä sukeltaja niinku tarkalleen ottaen tekee niinku ihmisenä? Tai onko se niinku... Vapaasukellusta on, se on niinku ääripää vähän, että ajaisin autolla metsätietä ja katselisin lintuja tai ajan formulaa. Eli snorklailu jossain hienossa niinku kirkkaassa ja sinisessä meressä on vapaasukeltamista. Ääripää on tietysti nämä kilpailutilanteet, mitkä on
ihan niin kuin, kuin mikä tahansa urheilutilanne tai urheilukilpailu. Eli tämä koko tämä skaala, mikä menee tähän väliin, on, se on aina erilaista. On aina erilaista sukeltaa. Joo, no kuinka paljon sitten vietät aikaa tuolla uppeluksissa veden alla? Mä vähän niin kuin joka päivä vedessä yritän, jos ei ole muuten hirveä kiire. Okei, onko sulla jossain kodin lähellä sitten vesi vai? Mä asun Lauttasaaressa. Siitä kun käppäilee, pääsee veteen ja sitten Suomihan on uimahallia, niin luvattu maa. Joo, ne kyllä on ihan kivoja. Okei, et uimahallikin kelpaa yhtä lailla? No siis mä oon nyt semmonen, että akku tuossa loppui välissä, mutta sä oot myös taiteilija ja graafikko, niin kuinka paljon sä toteutat näitä asioita elämässäsi? No, aika paljon niitäkin. Onko se niinku sun leipätyö? Se on mun leipätyö, joo. Mä oon niinku suunnittelija, kuvittaja ja erikoistun niinku lapsi ja lapsiperhejuttuihin. Varmaan niihin saa kato, piirrellä pörsiä. Iloisia pörsiä hahmoja, mä tykkään iloisista asioista, niin lapset on silleen niin kohderyhmänäkin. Okei, no sitten viimeinen kysymys. Millaisia on sun tulevaisuuden näkymät tai mitä sä aiot tehdä seuraavaksi? Haluaisitko sä lisää dokumentteja tai, tai muuta? No mä nyt tietysti haaveilen, että mä saisin olla mahdollisimman paljon ulkona. et mahdollisimman vähän sisällä tietokoneen kanssa ja mahdollisimman paljon ulkona tekemässä. Ihan mitä vaan. Okei. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja onnea tämän elokuvan parissa vielä levityksessä. Kiitos.